Sinne lähti Femari. Siellä menee Femari. Femari menee siellä. Takku loppu sitten tuohon, kun takavalot näy. Nyt lähti Femari ja Femari on tuossa nyt. Tässä on nyt Femari. Ja nyt minä lähden niin uutta ajoneuvoa hakemaan ja katsotaanpa moniko arvo, että moniko on nyt arvonut oikein, mikä se uusi ajoneuvo on. No niin, tässä tämä nyt on tämä uusi auto ja 28 tuuman renkaat on. Kaikki on vehket. Töötti on tuossa. Toimii nahkapenkki. Ihan muuten niin avomalli. Avomalli ja tämä ei ole sitten mikään vitsi, että tämä on nyt minun uusi kulkupeli. No, jokuhan todennäköisesti on kattelinen tästäkin, mutta koettakaa nyt kestää ihmiset. Tähän sopii sitten Pimsaloria. Tuonne takapenkille sopii yksi ja tuohon niin sopii sitten yksi ja näin. Kyllä kulukko. Vittu tietä, saatana. Tietä. Ai että sillä monella tytöllä kuule pikku kostuu tällä hetkellä, kun kottu pitää uuna filluriin. No vähän tuninkia laitettu nyt. Tuunattu vähän näin. Täällä on sitten tämmönen. Tuo tarkoittaa, kun nuijas on tuo, kun minä ajan, se tarkoittaa, että nyt seisoo. Nyt seisoo. Se tarkoittaa silloin, että kulli seisoo ja pottu saattaa tuikata lähintä naarasta kannikka. Ciao. Ei sinne mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.